Oletko miettinyt, että kuinka pystyisit ottamaan kuvasta taustan pois? Ja tällä videolla näytän sinulle, kuinka se helposti tapahtuu. Nimeni on Sanna Döbert ja olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai YouTubessa videon, missä mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, verkkosivuihin, brändäämiseen, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot tapata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Seuraavaksi istun koneeni ääreen ja näytän sinulle, kuinka pystyt poistamaan kuvasta taustan. Eli nyt kun lähdetään valokuvasta poistaa taustaa, mä käytän sellaista ohjelmaa tähän kuin Photoscissors Online. Ja tää löytyy osoitteesta online.photoscissors.com. Tää on ilmainen versio ja tänne ei tarvii edes rekisteröityä, kun halutaan poistaa näitä taustoja. Ja täältä ylhäältä näkyy tämmöinen kohta kuin Upload, ja kun sitä klikataan, niin päästään lataamaan oma haluttu kuva tänne sovellukseen. Ja mä täältä esimerkin vuoksi nappaan täältä tämmöisen naisen kuvan, ja lähdetään tästä poistaa taustaa. Ja se tapahtuu niinkin yksinkertaisesti, että täältä vihreästä plussasta painetaan, ja aletaan maalaa niitä alueita, joita halutaan, että ei poisteta. Ja tässä ei tarvitse millään lailla olla tarkka, vaan suurin piirtein täältä otetaan näitä kohtia. Että tämä ohjelma tietää, että mikä on se, että mitä halutaan säästää ja mitä poistaa. Tämän jälkeen valitaan tämä tästä punaisesta napista ja käydään tämä malli nyt ympäri, eli tällä niin kuin rajataan ne alueet, mitkä halutaan sitten taas poistaa. Ja kuten huomaatte, niin tänne oikealle puolelle ilmestyy tämä muokattu versio. Ja nähdään myös, että ei ole aivan tarkka joka osalta. Tätä voidaan lähteä sitten muokkaamaan tätä oikeasta sarakkeesta. Eli täältä pystytään sitten vähän määrittelemään, että miten tasaisena tämä reuna muodostuu, eli täällä on eri asteita. Ja kuten huomataan, niin se vähän laittaa tuota reunaa tasaisemmaksi. Ja myös tämä feathering, näytän mitä se tekee, eli se sitten tekee tuommoista pientä varjostusta noihin reunoihin, että se näyttää niin kuin tasaisemmalta. Mutta kuten huomataan, niin tänne vielä vähän jäi. Mä menen sitten tällä punaisella vielä tänne klikkailemaan, että se poistaa sitten tuolta. Ihan ideaalihan tämä ei ole kovin tarkka, mutta suurin piirtein saa esimerkiksi, jos tuotekuvia haluaa tehdä ja haluaa poistaa niistä sitä taustakuvaa, niin esimerkiksi sellaiseen tämä on niin kuin tosi näppärä, nopea tehdä. Mutta kuten huomaa, niin ihan kaunis jälki tähän tulee, että sitten voi näitä katsella, että mikä sitten olisi se sopiva aste. Tämän jälkeen painetaan sitten tallenna. Voit tallentaa itsellesi sitten tämän kuvan. Näin yksinkertaisesti tällä ohjelmalla poistat valokuvasta taustat. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä tykkään-nappia ja tilaa mun kanavani. Jos olet brändin rakentaja, niin liity minun omaan Facebook-ryhmääni, jonka nimi on Rakenna oma brändisi, #olenbrändi. Sillä freelancerit, blokkaajat ja yrittäjät jakaa tukea ja neuvoa. Laita linkin tämän videon alapuolelle, niin liity sinne mukaan. Kiitos, että katsoit videoni. Palataan seuraavalla videolla. Se on moikka!